No niin, hyvää huomenta. Nyt ollaan Visbyssä. Täällä löytyy tämmönen auditoriokin. Voi hyvin varata tämmösen huoneen. No niin, nyt mä olen mistä tässä. Mistä sä tulit oikein? No niin, ja nyt me lähdetään alaspäin. Tällä ei me päästä sille kuin kasiin. No, ei kun tota tuolla... Seiskaan. Aha, no niin. No niin, eli nyt menemme. No niin, nyt. Paina se uudestaan. On pirun nopeita näissä. No niin. No niin, ja nyt kolmoseen. Ette sä saa ottaa pois te takin päältä suhteen. Niin. Hei, mä luulen, ettei siellä nyt on niin kamalan kertaa. Eihän siinä. Takki auki. Mulla on takki auki nyt. No niin, joo. Otetaanko me nyt näin, jos sitten vaikka. Mikäs tuo? Hei. Tää on pysä. Eikö tää, joo. No niin. Pistäkää oven kiinni, ei tarvitse olkaa. Siis keskimmäiset siitä. No niin. Kato, tuolla näkyy hienosti, missä me mennään. Nyt tullaan kolmosen. Onko täällä joku? Mikä nuo kirjain se oli, mistä piti mennä ulos? Se oli tuolla oikein. Täällähän ovi auki. Joo.
Mitä on autokaas? No niin. Nyt ollaan sitten autokannella. Täällä pitää poistua autokasta. Tuolla on tuo yläkerta. Täällä on sitten tää toisen puolen. Mennään nyt. Nyt ei muuta kuin vaan. Näissä on tää laiva. Mä otan vähän tästä kuvaa. No niin. No niin, nyt me ollaan bussissa täällä. Sinne jäi meidän laiva nyt. Polkupyörä. Saakaa siellä kypärän mukaan, jos ei saa niin. Kato, meillähän avautui heti ovi siihen. Kato. Jäit sä kiinni vai? Odota. Ai jaa. Käsi desil saati. Tässä on heti hieno harrikan prätkä vieressä. No niin, nyt tultiin sitten tänne. Tuolla oli se laivasatama ja nyt se ajoi jonkun ihme rinksan sen bussi, että me ollaan jossain, en tiedä missä. Tossa. Ai tässä, okei. Okay. No niin, nyt lähdetään tutustumaan, mitä tuolta löytyy. Siis sinne, mitä mä en edes uskonut. No niin, nyt me ollaan täällä Itäportilla. Tossa on se portti. Ja tossa me ollaan. No niin, nyt meillä on kartta.
me mennään ulos täältä vanhasta kaupungista. Thank you.